Yeah man, kuka tulee ottaa sen painoon, kuka sitä liikuttaa, kuka sitä tekee, kuka siitä puhuu, se on henkinen V, ja kuka ei pääse ineen. What up, ja sitten mennään, ei mitä enää pidä tehdä. Vokaalit, analysointi, moraalit palaa sun vointiin. Tarkoitin, että joku hallitus vakoilii. Organisaation kolmas silmä, moka siinä missä sinä. Sokasi vartisto, rappio, vartio, jotka puhuu pelkästä huslaa brikkejä. Noist ja loist on se jaloin MC. Pelottii sua mitä meikäli jää käteen. Projektien elämää sokeesti se elätää. Punainen aurinko selätää aseet, kohta siirtyy ihmisiin. Ja se alkaa metästää, voin mennä monta minuuttia. Asiaan pian sivuti, Jedi mind tiputiin. Monta huumetta nämä äijät liikutti. Se on sitä painoa, tämä äijä vakoo. Tässä sitä ainoot, musta sade vainoo. Tähän maailman taho ja pienempää rakoo. Viulujen sävelet pikkusen kävelee. Ja sitten mieti mihin nää tähet täs menee. Mitenkään monta OD:ta ihmisiä opettaa. Ei yhtään se vaan lopettaa. Ja vielä kuka vittu tääkin luulee olevan, kun se on potilaille sopimas. Ohi vaan uutta crackia koeta. Monta konetta, monta soketa tässä maailmassa. Ne soket uskoo mihin vaan mitä sanot ja mitä teet. Turha tässä on nyt surra taas. Mut pakko sano kun kuulen purran. Haluun tukehtuva burana. Monta luukasaa ja monta draamaa vakaan. Gaasas vallankumous alla. Taas rukous, Kristus sulla makamas alla. ADC muiden uskonnoille. Sano vaan aamen. Jumala rakastaa ja rankaisee niitä, jotka tekee kaiken vaan itsensä varten. Se on henkinen V, ja kuka ottaa sen painon? Kuka ottaa sen painon? Ei kuka muu kuin vaan sinä. Kuka ottaa sen painoon? Ja kuka on tässä ainoa? Se on henkinen V. Tällaista freestyle GD kirjoitettu. Ei tällä kertaa off the dome. Signing out. Peace out.